yritys. Sitten katsotaan ketä vartioidaan. Hei. Lasu, jätä se Timolle. Jätä Timolle, se ota tuolta ylempää toi. Timo kattelee sitä, ei tarvitse ihan viereen mennä. Heino. Seuraa Noa maali, oman maalin puolelta. Eto Eino. Hyvä, hieno. Hyvä Klasu, hyvä Eino, hyvä Timo. Hieno pallon kierrätystä. Ei mitään, omat paikat sitten reippaat. Annika, mistä te haette, jos me hyökätään? Onko se hyvä paikka? Pitäisikö tänne tulla? Ei, no älä päästä selän taakse. Hyvä. Hyvä. Hyvä Eino, hyvä yritys. Hei, pelinohjaaja. Mennäänkö me potkulla noin sivureet? Onko, sopiiko noille sama, että mennään sitten pelkästään potkulla tai? Eino. Tää on sun mielestä. Noa. Oman maalin puolelta. Oman maalin puolelta. Timo seuraa tuolta laidasta tota. Heino. Maalilta kiinni hei. Pidä Tommi, pidä rauhassa nyt. Marius, ota enemmän laitaa. No niin nopeasti, hyvä Tommi. Heino. Auttaa Timoa. Mene vaan Vilho. Vaan Timo. No ei no ottaa. Marius, aikaa. Auttaa Timo. Saat.
maalille. Täällä päästä. Hyvä. Ota maa. Eteen nyt joku. Ota vaan, Neino. Ota vaan. Ota vaan. Keskellä. Keskellä. Ei. Hyvä yritys. Iika Marius. Lasu. Vaihto. Joo. Me oikeeseen laitaan. Neino. Vilmiinä kärkeen. Neino tää. Hyvä Lasu. Hyvää taistelua. Hyvä. Lasu. Eino, levitä tänne laitaan. Eino, tänne ei päin. Ei mitä levitä, Eino. Täällä on tyhjää tilaa. Tänne päin vaan, laitaan päin. Mene vaan, Eino, mene, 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 mene! Hyvä, hyvä jätkä, hyvä Noa, hyvä Eino. Eino täällä, Eino täällä. Tää on sun. Pidä se, pidä se. Vielä! Joku sinne! Niin, loppuu!
Maalia kohti. Ilmiina maalille, maalille. Hyvä Vilho. Nyt ylöspäin. Heino maalille. Ilmiina ja Heino maalille. Heino maalille vaan. Ilmiina maalille, maalille. Maalille. Ota vaan Seino. Hyvä Lauri, hieno katko. Joku jää. Apuja Liinassa pieres juostaa. Hei! Hyvä Lauri! Hienoo! Vilho! Ilmiina! Vaihto! Siiri! Me vaan. Vielä. Pelaa. Ei se palauttanut sitä. Eikä teidän ikässä sitä edes ole vielä. Noo, laidasta. Ota vaan Einose. Minä Einose. Eino, Eino. Rauhassa palaa. Tää voi olla mahdollista. Ota vaan. Vielä Marius. Saan pauta sitten. Pauta, niin saatko sen pois. Hyvä Lauri, vielä vaan taistele. Siiri. Palloon. Me vaan Eino. Siiri mukaan hyökkäykseen. Eino keskellä on, Hyvä. Hyvä. Hienoa, hyvä Eino, hyvä Noa. Hyvä hyökkäys. Eino, pudota alemmas. Ota vaan Eino! Nyt saat vielä, ehdit siihen. Hyvää. Hienoa, hyvä. Hieno työ Eino. Pistä pallo liikkeelle. Pallo liikkuu. Sun täytyy palata alas heti Miika. Ei nyt, ylöspäin vaan. Liikkeelle. No niin Eino, me vaan. Haasta. Samu, ota tää puoli. Haasta. Samuel, tää puoli. Haasta. Vielä ylös, Eino. Hyvä. Tommi vastaa. Vielä vaadella ja seisomaan. Ei nouttaa. Tui ihmeen muu. Auta vaan. Piiri, pallo pois. Hyvä Lauri. Eino ylöspäin. Eino. Keskellä. Me Eino. Hyvä yritys. Alaspäin Eino, alaspäin. Me vaihtoon sitten juot. Eikö Eino jaksa? Hyvä taistelua sitten hörppyä. Laita! Hyvä Lauri, hieno puhe.
mies. Hyvä Timo, saat vielä, saat varmana saat. Timolle tulee apuja sieltä hyökkää ja noin, loistava syöttö. Aero. Tiukemmin vaan palloa hei. Ei mitään, hyvä on. Siiri. Laura hyökkää. Laura, käytät nopeutta nyt sitten vaan. Sä oot nopeampi kuin kukaan siellä kentällä. Hyvä Klasu, hieno. Ei kai, en uskaltaa jonkun mennäkin. Eikä kai. Lähin aina menee. Pitkä voi se tuolla. Vielä vaan Timo, vielä vaan. Hyvä Klasu. Vielä vaan, nojaa vaan Laura. Nojaa vaan. Hyvä Timo. Timo! Omat paikat vaan, omat paikat. Lauri. Lähemmäs vaan tuohon, sulla on toi kuka antaa sieltä. Me vaan lähemmäs. Kovaa Klasu, kovaa, nojaa. Hyvä. Laidan kautta. Auttaa Klasua, Laura mukaan. Noin siis taas ketä vartioidaan. Vastustaa. Älä anna, Harjus Miika vaihtuu. Eli kattokaa, sieltä tulee vaihdosta. Okei, vaan heti Samppa. Maalilta Samppa. Timo ottaa sen maalilta Lasulle siinä. Hyvä, Lauri seuraa sieltä. Laura kattelee, kuka antaa täältä. Liikkeessä Samppa ja Eero. Hyvä. Jaus! Lauri, toinen laita. Ihan tyhjää tilaa. Miinus, alemmas puolustajat pitää olla selkeästi alipelaan. Samuelin oma laita, tänne se hieno, tulee. Hyvä yritys oli. Ei mikään hyvä yritys oli. Hyvä ajatus. Hyvä. Ja rauhassa. Eeron pitäis mennä. Sitten auttaa Timoa. Hyvä Lauri, hyvä veto. Nyt taas ketä vartioidaan. Eerokin voi pyytää sitä keskeltä sitten. Timo, sulla on täällä keskellä. Vilho ylöspäin. Tommi vastaa. Hyvä. Jos toi roski.
nyt saa pois, saa tätä, kun saa varmaan tätä. Ylemmäs. Vastustajan maalia kohti. Seuraa se, joka siinä juoksee nyt. Katse palloa. Seuraa, mikä Noa pistää. Seuraa se, pidä koko ajan. Maalia kohti, Eino. Otapa. Sitten Eino, siellä aidassa on sun mies. Oman maalin puolelta. Hyvä Vilmiina, hienoo. Vielä vaan, kimppuun. Vilmiina, pelattavaksi. No. Hei, auttaa Timo! Hyvä Timo, hienosti hoidettu. Hyvä Timo, hieno taistelu oli. Vilmiina, vaihto, kiiri. Kentälle kärkee reippaasti. Olli. Reippaasti siiri nyt. Eino omalle puolelle. No niin, ja sitten prässi heti. Saat Noa vielä. Eino jää vähän alemmas, Timo nousee. Siiri mukaan hyökkäykseen nyt. Tää on selkäs takana, se on laituritonttia tää. Hyvä yritys Timo, oma paikka vaan. Vasemmalla lähtee noista. Oma paikka vaan. Vapaana sillä hetkellä, kun se lähti omaan Siirillä on siellä ylempänä. Se on Timolla siinä keskellä. Noa, älä päästä tänne selän taakse. Rohkeasti kiinni. Maalille. Tää on nyt 15 on sinun pelaajat täällä. Maalille. Ei, Siiri osallistu nyt peliin. Siitä. Vielä saa Teino. Ota. Ota vaan. Hyvä. Ja maalia kohti. Hyvä Eino. Siiri, älä haaveile. No niin, sitten heti prässää. Maalia kohti.
Ei no, ei ku Noa, olemmas. Loistavaa saa ku avaus. Jalmari, oliko se peli? Vielä vaan! Ja aikamoisin tästä. Hieno maali. Ei no, huilaa. Rasu. Vasenlaita. Minä sanot, että oma vasenlaita. Siiri, vaihto. Laura, reippaasti. Täällä on sun. No, Timo, mene vähän sinne. No, se tulee sulle siihen. Noa, oman maalin puolelta. Oman maalin puolelta koko aika seuraa. Voitetaan vauhtia pelata vaikka kärkeen suoraan, jos kaikki on pois. Miika liikkeessä sitten. Miika, tee sekin aloitteita. Timo, tarkkana siellä. Sinne Miika nyt. Auttaa Timo Noa vielä. Jääklasu hyvää. Sitten omat paikat heti. Noa putoo. Tulee jo. Hyvä. Lasu ja Laura sinne maalille päin. Eero, herätys selkästä, kun menee jo. Ylös. Hyvä Klasu. Siihen Noa ehdit. Apuja. Tähän. Manu. Ja vaan maalille samaan. Manu. Missä Jannu? Missä eteen? Auta Liinus vähän. Pelattavaksi. Laura. Laitaa pitkin ylöspäin. Laitaa pitkin. Vielä vaan. Laura, tuonko ne lähemmäs laittaa? Lähemmäs sivurajaa tänne. Vähän hakee lähempää. Pallo on siihen. Hyvä vielä. Nyt taistelee pallon itselle. Saa. Vielä vaan. Hyvä. Just nojaa. Hienosti. Keltainen jatkaa. Nyt ketä vartioidaan. Laura, ota täältä ylempiä tässä Klasulle, kun tänne maailmaan tulee vielä. Jää Klasu vähän. Hyvä on. Hienoa. Lauri, nopeasti tähän laitaan.
hyvä. Omalle puolen kenttää, Lauri. Älä päästä Lauri selän taakse. Älä päästä. Laura siihen, se on sun. Kimppuu kovaa kovaa, nojaa siihen vaan. Hyvä. Kato, Lauri on heti. Nopeeta, nopeeta. Auttaa Lauria sitten, hei. Maalia kohti vaan, Laura. Lauri, keskellä! Hyvä yritys. Itse taas. Omaa päätä kohti. Siinä on Timolle. Lauri ota alempaa, alempaa, alempaa. Laura, täällä on sulle. Siihen Lauri saa siellä. Siihen vaan. Tommi, hyvä. Lauri on heti. Ei enää. Lauri vastaa palloon. Hyvä. Jää Lauri vähän, jää vähän. Timo nousee. Vedä maali sinne. Hyvä yritys, Lauri. Hyvä. Eero ja Timo vaihdetaan. Ensimmäisenä suoraan nostellaan polkia, sitten värkätään. Onko Leeli kapteeni? Liika. Puolustajan paikka. Laura, mene vaan lähemmäs siihen, ihan kaverin viereen. Hyvä. Lasu kattelee kans vähän. Seuraa Lasu vaan. Viikeli vieressä siitä keskeltä pois. Hyvä Laura, hienoo. Vielä vaan Laura. Lauri. Ihan laita, ihan laita. Mika! Nyt pallo liikkeelle, Mika, sieltä. No niin, Klasu, anna mennä sitten. Pallo liikkeelle. Hyvä, Klasu. Hyvä, Klasu. Mennään se. Mika, harhautusteema enemmän sitten laidoilla ja kärjessä. Puolustajan teema syötä pallo. No niin, sit heti prässi päälle. Siihen vaan, Lauri. Vielä saat pois. Kovaa, kovaa. Nojaa, noja. Samaan suppuun sappa lähdetään sitten. Hyvä, Laura. Älä anna periksi. Hyvä, hyvä. Laura. Mikä numero teki? 8. Joo. Mikä? 8. Tää on ITV valkoinen. Laidan kautta vaan, hyvä Lauri. Pääsit siitä. Anna mennä vaan. Lauri, keskellä! Hyvä. Hieno syöttö, Lauri. Ylös, ylös vielä. Nyt ylös. Laura, hyvä. Sitten taas ketä vartioidaan. Lasu laidasta, Laura. Sulla on siinä, hyvä. Nyt sitten keskusta vapaan sinne kärjelle suoraan. Jumaan pitää Liinus liikkua siihen. Lepaan, Lauri. Mene. Vaan keskellä saman puolustus. Päädyt. Vielä vaan kovaa, Lauri. Hyvä. Noin, Miika. Just näin. Ehitsi ja Lauri, hyvää, hienosti. Tommi, edellä. Vieläkin,
Laura, maalille. Maalille. Taas ketä vartioidaan, hyvä Laura, just näin, just näin, hienosti. Hyvä Timo. Timo selän takana on. Laura vaan, rohkeasti vaan palloa, hyvä. Taas siellä, taas nojaa vaan. Vielä vaan, vieläkin saa, ihan varmaan saa. Vieläkin saa. Hyvä, hieno torjunta oli. Miinus liikettä. Lauri selän takana. Hei, sun taas kaikki niin herätellään joukkoon. Vaan Lauri, vielä vaan, prässää, prässää. Vieläkin saa. Laura auttaa siitä, hyvä. Marius! Laidan kautta vaan, Lauri. Hyvä, vielä pääset, pääset. Hienosti. Laura maalille, maalille, maalille. Lauri! Kato, Klasu. Ai, ai, komea vasuri lähti. Hienoa, Lauri. Sitten taas rässi päälle. Vaihdetaan. Samoin Liinus vaihdetaan säkkiä. Lauri. Tuo tähän laitaan. Masu. Eero Ikkärikin. Tuo tähän laitaan. Ja Vilmiina ja Laura. Eino Lippi. Eino Lippi. Eino Lippi. Eino Lippi. Eino Lippi. Eino Lippi. Timo, jää sää vähän. Hyvä yritys. Sitten kova prässi vaan. Vielä saat Timo nojaa. Ei omalle maalille, Lauri. Hyvä, Lauri, hienosti. Ei, Noa puolustaa. Lauri, jää vähän. Me vaan mukaan, Timo. Mukaan vaan, Timo. Vielä saat. Pidä kentä. Omat paikat sitten. Lauri. No niin, Noa. Älä anna periksi. Hyvä Vilmiina. Jää Lauri vähän, jää. Suikkia. Hyvä Timo, hieno yritys. Oma paikka sitten vaan. Noa täällä laidassa. Oman maalin puolelta muista. Vilmiina täällä on sulle. Timo keskeltä siitä. Noa oman maalin puolelta sitä. Palloa Vilmiina. Hyvä.
Tuli hyvä. Kaapo tälle puolelle. Tältä puolelle. Anna, sun kahvi muki. Voi vittu. Tällä ei ole.